Mika Viinanen ei ole tottunut pelejä huilaamaan. Rooli vaihtelee röyhivästä sentteristä ykköskentän jakajaan, mutta soturi harvemmin kentällä kaatuu. Ei ole paljon tarvinnut sivusta pelejä katsella. Hyvä tuurikäinen pysynyt terveenä, mutta tämä kausi sitten alkoi vähän eri lailla. Ensimmäinen polvivamma uralla ja sitä kautta sitten oltiin katsomon puolella alkukausia. Ja kyllä aikamoinen nälkä kasvoi siellä katsomon puolella. Ja oli kiva päästä peleihin mukaan ja tiesi taas mitä se on kun pääsi auttaa joukkuetta. Monipuolisuus on meikäläisen aikainen valtti. Valtti oli tosiaan pelattu paljon eri rooleissa vuosien varrella ja valmentajat pystyy sitten vaihtelemaan ja tekemään ketjuja vähän mieleisiksi. Kyllähän se on se yksi iso juttu. Turun mies on käynyt urallaan Raumalla 2. Ensimmäinen keikka auttoi pääsemään liigavauhtiin, mutta toisella tie kohti joukkueen yhteistä haavetta katkesi liian aikaisin. No kyllähän se hieno aika, että Lukossa pääsi aloittamaan liigauraa ja sai mahdollisuuden siellä. Tykännyt olla siellä kyllä ja mukavia jätkiä ja paljon tuttuja on tullut sieltä. Menestys on ainoa mitä jäänyt kaipaamaan niistä vuosista, että oltaisiin saatu tällainen puumi päälle, mikä se nyt taitaa sitten olla ja vähän mitaleista pelaamaan, että se nyt oli aina juttu, mutta hienoja vuosia kuitenkin. Halu menestyä johdatti 30-vuotiaan keskushyökkääjän täksikaudeksi Kärppiin jahtaamaan ensimmäistä SM-mitalia. Viinanen on aikuisurallaan edustanut 4 seuraa, mutta ainakin toistaiseksi ovat kaikki olleet suomalaisia. Halukkuutta olisi lähteä tietenkin käymään jossain vähän katselemaan maailmaa, mutta tässä on kuitenkin perhe ja lapsi ja kaikki tällaiset asiat tietenkin hoidettavana. Perheen puoltakin pitää asiasta kysyä ja sitä kautta edetä hommissa. Pikkuhiljaa eteenpäin.